Tällä se on tosi kaunis tollanen upea, tiiäksä, tosi kiilto ja sopii sun iholle tosi hyvin toi väri tossa, eiks niin kato? Totta, mut tiedätkö mitä? No. Mä kyllä näytän ihan Aira Samulinilta nytten. Aira Samuli? Niin, mulla piti olla vaan 66 vuotta vanha, mutta sairaan 90. Mä näytän liian vanhalta. Ei sulla mitään muuta vaihtoehtoa. Näytän liian vanhalta. On mulla oota, joo, katsotaan. Katsotaanko sitä muusta? Katsotaan. No mites tää? Tää vai? Niin kato, siinä on mahtava toi, tosi hyvä volyymi ja kohotus se tollanen. Mun mielestä se sopii sulle ja sun kannattaa eikö nostaa kuitenkin kaikkea ylöspäin. Niin. Tiedätkö, mulle tuli tästä mieleen se yksi laulaja. Mikä se oli se, joka lauloi siitä Rehabista? Mikä se oli se? Se Winehouse. Mut tiedätkö mitä? Sehän on kuollut. En mä keltä kuolleelta halua näyttää. Nyt meni vähän liian vanhaksi ja lähti taas. Ei. Löytyykö? No niin, mitäs tällainen kihara? Kato nyt, tää on tosi kimmosa ja tää on tosi luonnollisen näköinen ja sopii sulle tosi hyvin. Tää kanssa antaa sellaista nostetta ja sellaista. Ja sitten kun se on vähän vaaleampi tatvasta, niin se on sellaista keperryttä ja freshiltä. Arvaa mitä? No. Mä näytän maitolaiturin tytöltä. Mä oon perhana kuin Anita Hirvonen. Anita Hirvonen? Niin sehän täytti 70. Nyt meni taas Peetu liian vanhaksi. Mun täytyy olla 66 vuotta vanhemmaksi, mutta täytyy saada. Ei 70. Tää on liian vanha. Uutta kehiin. Katos Raija nyt. No? Arvaa, mistä tää on suoraan Pariisista. Miten niin? No kun tää on ihan kuin tiedätkö sä Helena Petäjistä? Ai se uutista. Joo, tää on tosi kaunis. Tässä on glamouria, tässä on kaunista sellaista eurooppalaista, keski-eurooppalaista naista. Ai jaa. Flirttiä ja sellaista kaunista. Eikö toi hyvä? Siis kun mä lähempään katon, niin mä näytän kyllä Tarja Haloselta. Ei käy muuta kehiin. Älä mennä vaan. Joko? Joo. Hei, tässä. Eiks tää oo upea? Eiks tää oo ihanaa? Tää on niin ihanaa. Hei, tuu jo mua vähän vastaan oikeesti. Tuu please vähän vastaan. Joo. Miltä mä nyt oikein näytät? No mun mielestä eiks sä aina kisu? Mikä kuka? Ai se juustokisu. Ei kun laulaa se kaunis tyttö. Ai sehän on sellainen nuori. Se on parikymppinen heitokka. Tiedätkö mikä pieni? Tää on tosi hyvä, mutta paljon nuori. 66 vuotta vanhemmaksi tarvitsen minä nyt. Nyt jälleen aseet esiin. Keksi nyt jotain. Okei. No niin Raija. Nyt se löytyy. Tää. Tää on just, tiedätkö, tää on täydellinen. Tää vanhentaa reippaasti sua, tiedätkö? Tää just nyt, mitä sä hait nyt. Kato nyt. Tää niin on niin kyllä näköinen. hyvä. Tää on kyllä hyvä. Nyt näyttää 66 vuotta ja 6 päivää vanhemmasta. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Niin. Sitten kato, laitetaan siihen vielä tollanen ruusu. Noin. Ei sulla olisi veikeä ruusu. Ei todellakaan peike. Ai jaa. Miksi? Kato hei. Peike on uusi pinkki. On vai? On. Ihan totta. No sä tiedät, että sä oot trendityyppi. No selvä, tällä mä lähden nyt sinne vestareille sitten. No niin. Kiitos Pietu, kiitos. Mä halan. Ole hyvä. Kiitos. Valmista on.